Ja muistakaa varoa lentäviä esineitä. Ensimmäinen tuplakaata. No niin, päästiin nyt 2 vastaan 1 tilanteeseen. Tässä näkyy mitä tämmöisessä. Hitoisen pelottava tunne, kun sä oot tosi pahalla mutkalla ja sit sä tiedät, että sieltä tulee 2 käden kirvestä. Et jos tässä olisi joku isompi arvokisa menossa, niin sit kaverit tähtäis pehmoseen kohtaan. Se on täysin sallittu. Jos on näkyy paljon sienkkakahva tosta kyljestä, siihen saa lataa tuolla 2 käden kirveen niin kovaa, kun sun käsis lähtee. Se ei tee mitään isompaa vaurioa, mutta mä voin sanoa, että se sattuu todella mukavasti. Sama on takapuoli, mutta se on vähän semmonen, että siinä on herrat, että sinne ei lyyä. Mut kaikki ei ole herrasmiehiä aina. Saadaan virkistävä pikku sade tähän. Sitten seuraava voin. Voi Arkko, päätäkin! Ase poistaa, varaa se! Ei saa vastustaa, Niko ei vastustaa. Näin, jatkuu. Paunas, Niko! Tulee Jarkko! Vedä, vedä! Vedä Jarkko! Taistele, Paunas! Siellä meni pari kaverin nuria. Kovaa vääntöä, kaikki kohis. No niin, siinä oli tarpeeksi hyvin pystys vielä, että kaveri sai jatkaa. Ja taas päästiin 2 vastaan 1 tilanteeseen. Niko on hyvä pysyä pystyssä, niin hän on päässyt nauttimaan noista hyvin. Varusten Rikkokin siellä näytti tuleva. No niin, aplodit ne ottelijoille. Tää on kovaa menoa. Ja kovin paljon myös. Sitten taas vedetään hieman